kanssamme tätä iltaa viettämään ja tosi kiva, että jaksoitte odottaa. Odottaa, kun pyysimme teitä tulemaan ajoissa paikalle. Mun nimi on Marjana Hietala, mä oon täällä Metson musiikissa töissä ja tänään me ollaan täällä Tuure Kilpeläisen kanssa. Tervetuloa. Nyt. Joo, kiitos oikein paljon. Kiitos. Mitä sulle kuuluu? Mitä sä oot puuhaillut viime aikoina? No nyt me lopetettiin toi kesäkeikkailu tuossa pari viikkoa sitten lauantaina. Olavinlinnassa oli hieno päätöskonsertti ja sen jälkeen mä lähdin sitten saman tien kirjoitusmatkalle. Mä sain vaimolta semmoisen lahjan, kun mä olin itissy 1,5 vuotta, että mä en pääse mihinkään enää. Mä oon tullut perheen isästä ja on perhettä, niin sitten ei saa semmoista omaa kirjoitusaikaa. Ja niin se järjesti yllätyksen ja osti mulle sitten Portugalin lentoliput ja siellä mä olin sitten 5 päivää vähän kirjoittelin ja reissasin. Ja sitten sen jälkeen sit mä oon tehnyt ruokaa ja siivoilua ja pesi tämä tilaisuus toteutetaan Suomen musiikin tekijöiden kanssa yhteistyössä. Kertoisitko vähän siitä, mikä on Suomen musiikin tekijät? Mitä sä siellä puhat ja millaista on olla musiikin tekijä Suomessa? No joo, kaksi kysymystä. Toinen on toki tuommoinen laajempi, mutta Suomen musiikin tekijä oli ennen Elvis ry ja se on tämmöinen tekijöiden, sanottajien ja säveltäjien, sovittajien tämmöinen järjestö, jossa tuetaan sitten näiden luovien tekijöiden niin kuin juttuja eri tavoin. Ja nyt se on oikeastaan mun mielestä viime vuosina sitten justiin enemmän aktivoitunut, että sinne on tullut paljon porukkaa, paljon nuorta porukkaa ja mä oon itse nyt ollut sitten semmoisessa mentorointiohjelmassa, että mä oon itse sellainen mentori ja sitten eli nuorelle lauluntekijälle se, mulla on semmoinen Joel Mäkinen, joka on Pimeysyhtyeestä tuttu toinen lauluntekijä ja se tekee nyt sitten omaa soololevyä ja sitten me käydään niinku niitä, puhutaan niistä teksteistä ja niistä lauluista ja silleen semmoista keskustelua ja peilailua. Niin just sanottamisesta, kun lähinnä, joo, kyllä se on sitten keskittynyt teksteihin, että toki siinä on niinku melodia ja tekstit on aina semmoinen kokonaisuus ja tuo sen tunnelman, mutta se helposti menee siihen, että puhutaan niistä teksteistä ja se onkin tärkeää, koska itsekin tarvitsen ihmistä. Mulla ei oikeastaan koskaan ole sellaista hirveästi ollut, jonka kanssa niin kuin kääntelisi sitä. Ehkä mä en ole itse uskaltautunut hakeutua sellaiseen tilanteeseen, että on joku, joka haastaa, mutta se on ihan hyvä tilanne. Mä oon tietysti tehnyt sitä muutenkin, että mä oon, nykyään on paljon tehdä niin, että on yhteisesti tehdä lauluja. Tai mä tein myös nuorempien tai kaikenikäisten tekijöiden, laulutekijöiden kanssa niin kuin tein yhdessä niitä tekstejä jonkun sellaisen uuden semmoisen biisitekijän, joka itse esittää niitä, niin sen kanssa me tehdään. Aivan. Johannes Proterus ja Elias Gould ja tämmöisiä nuoria miehiä usein. Joo. Sä oot pikkusen tässä kirjassa, tää on tää Karavaanin matkassa niminen kirja, joka Tommi E. Virtanen on tehnyt Tuuresta ja Kaihon Karavaanista tuossa pari vuotta sitten, niin avaat ihan pikkasen jo sitä musiikin tekemistäkin. Siinä on paljon myöskin teidän kiertämisestä ja keikkailusta ja bändin keskeisistä musiikin tekosessioista, mutta on siinä sitten vähän myöskin tämmöisestä sanottamisesta ja muusta. Nyt me voitaisiin tullakin siihen mun toiseen kysymykseen, jonka jo ehdin esittää. Eli minkälaista on olla musiikin tekijä? Minkälaisia haasteita on? Minkälaisia mahdollisuuksia? Mikä on niinku haasteellista, mikä on helppoa? Jos siitä yrittäisi vastata yleisellä tasolla, niin se on, niinku, on kaikenlaisia varmaan niinku jo
joka vaikka nyt nuori pyrkii alalle, että miten saa ensin ne portit auki ja äänen kuuluviin, on semmoinen ensimmäinen haaste, johon mä itsekin törmännyt silloin aikanaan. Mut isoin haaste mun mielestä on aina se, että tekee niinku hyvän laulun, joka kyllä sen itse tietää, milloin se on onnistunut ja milloin se niinku puhuttelee itseä ja siihen saa jonkun semmoisen sen oman jotenkin äänen ja sellaisen fiiliksen niinku jotenkin tiivistettyä semmoiseen 3 tai 4 minuuttia. Et se jotenkin on semmoinen vähän niin kuin joku puuseppä tekisi jakkaran ja sit se tietää, koska se on valmis, kun se ei keity ja se kestää ja siinä on hyvä olla, niin se on musta se isoin, ainakin tällä hetkellä taas, mulla on niitä jakkaran tuolipätkiä siellä täällä, eikä millään tule oikein valmista, mutta se on niinku se aina se perushaaste on se. Ja se on se ytimessä oleva juttu, ainakin tällä se, joka itse tekee ne laulut, mutta sitten haaste on sen jälkeen, sitten alkaa liuta muita haasteita, ymmärtääkseen niin kuin muut. Ja ensin on oma yhtye, joka pitää saada jotenkin siihen mukaan, että tältä tämä pitäisi kuulostaa, tältä musta tuntuu tämä. Ja sitten sen jälkeen siihen pitää tietysti niin kuin lumota ehkä mahdollinen levyyhtiö ja sitten sen jälkeen tulee vielä, että kiinnostaako se ihmisiä ollenkaan. Sitten jos se kiinnostaa ihmisiä, niin sitten on taas uudet haasteet päästä soittamaan sitä jotenkin elävänä ja soiko se jossain radiossa. Ja nämä on tämmöisiä ikuisia asioita, jotka aina palaa siihen ehkä just siihen ytimeen, eli siihen kirjoitettuun musiikkiin. Mutta nykyään tuosta voisi, se riippuu aina keltä kysyä, että jos on joku levyyhtiömies, niin se alkaa heti kertoa jostain digitaaliset uudet alustat ja ennen enää uusia. Muutama vuosi sitten puhuttiin tästä murroksesta, kun levyt ei enää myy, mutta ei se enää ole mikään haaste. Mutta se on aina, että aika menee eteenpäin ja haaste pysyy niin kuin järjissä ja jotenkin uskoo siihen omaan tekemiseen ja jaksaa innostua musasta. Se on musta niin kuin se haaste niin, että on inspiroivaa kirjoittaa sitä lisää. Sä oot tehnyt sanotuksia aika paljon ja sä oot tehnyt musiikkia myös muille laulajille, omalle bändille. Sitten sä oot tehnyt muidenkin teksteihin myöskin lauluja. Tuossa on yksi sun suosituksista, on toi Aulikki Oksasen Puskinin hevonen niminen runoteos. Ja sä oot tehnyt myös Aulikki Oksasen teksteihin lauluja. Joo, mä tein silloin oikeastaan ennen tätä tämmöistä näkyvää omaa niin kuin artistiuraa, niin mä olin sitten just enemmän ehkä tiedetty lauluntekijänä. Ja siinä oli semmoinen tärkeä vaihe, jolloin Vuokko Ovatta niminen laulaja ja näyttelijäkin, mutta silloin Vuokko teki ensimmäisen ja toisen levyn, missä mä olin tosi paljon molemmissa mukana. Ja ensi metreistä lähtien oli myös Aulikki Oksanen mukana, joka teki tekstit, koska Vuokko tykkäsi Aulikin teksteistä ja päätti pyytää se. Sitten Vuokko yhdisti mut ja Aulikin, jolloin meistä tuli kanssa niinku ystäviä. Ja mun on pakko sitten myöntää se, että mä en nyt velkaa, mutta sanotaan, että mä inspiroiduin sitten tosi paljon Aulikin niinku semmoisesta innostuneesta suhteesta vaikka kieleen ja runouteen. Ja tietysti se on legendaariset kaikki sinua rakastan ja tämmöiset. En mä tiennyt Aulikin teksteistä tänne, mitä mun piti googlailla, että mitä se on tehnyt ennen kuin mä tapaan, että mä mokaan itseäni. Mutta tietysti ihminen, joka on, Aulikki on nyt, onko se jo 74-vuotias vai mitä, mutta se on niin kuin hurja mimmi, joka sitten aina juo mut pöydän alle. Mutta se on hieno tyyppi ja sen edelleen semmoinen niin kuin mahtavana hurmos, ihana suhde niin kuin luontoon ja sit kieleen ja semmoinen hurja, niin se jotenkin ainakin rohkas mua sitten. Se on yksi muiden joukossa, näitä on toki muitakin, mutta semmoinen tärkeä, sen just se semmoinen hersyvä ja semmoinen jotenkin runsaus tai runsauden kaipuin kielessä ja semmoinen palavuus, niin se teki vaikutuksen.
ajattelin, kun mä luin Karavaanin matkassa kirjaa, miten sä siinä puhuit sanottamisesta, että se on vähän niin kuin semmoista, että keräilee jotain tilanteita ja tunnelmia ja sitten yrittää kiteyttää ne ihan muutamaksi lauseeksi, niin kuin tekisi jotain palapeliä, niin se oli jotenkin hyvin kiehtovaa. Kiehtovaa se suhde kieleen just, että on vähän niin kuin semmoinen kielenkääntäjä, että kääntää maailmaa tavallaan suomeksi. Niin, tai sanoiksi, semmoisia tunnelmia, jotka on niinku, se on aika jännä homma, tai semmoista, sit kun on se vaihe, että niitä haluaa tehdä, tai vaikka ei haluaisi, mutta on semmoinen keräilyhaavi auki, ja sitten toimii koko ajan, että on jotain keskeisiä lauluja, mitä tekee. Et se on myös ehkä kirous, tai just luin Tuomari Nurmion haastattelu, jossa se päätti, että se lopettaa sen, että se haluaa elää muutakin elämää kuin, että sillä on koko ajan joku semmoinen piina päässä, että soi koko ajan joku keskeeräinen ralli tai keskeeräiset rallit, niin kuin se usein on, että niitä on 5 vaikka rinnakkain, että se on päässä koko ajan semmoinen rakennustyömaa ja se voi olla vähän uuttavakin se kohina. Mutta on se sitten myös mielenkiintoista, että jos se ei ole bussipysäkillä, niin ainakin jotain tekemistä miettiä yhdistelyä. Joo, mentäisikö näihin sun muihinkin suosituksiin sitten? Sä oot suositellut Herman Hessen Arosutta, sitten tässä on Hassan Blasimin Alla 99, uusia kirjoja, toi Hesse on vanhempaa, ja sitten tässä on tää Parkin Statovcin kirja Tiranan sydän, ja sitten sä vielä suosittelit sitä uudempaa Bollaa. Nämä on, kun mä vähän niin tutustuin nyt sitten tässä, niin nämä on aika semmoisia irrallisuuden kuvauksia kaikki oikeastaan. Joo. Aika synkkiäkin. Miksi sä tykkään noista? Joo, mäkin huomasin nyt varsinkin, kun ne on tässä pinossa, että niissä on kaikissa semmoinen, joka on kai sitten sellaisen yksin kirjoittajan niin kuin joku perustilanne, on irrallisuus niin kuin muusta tai jopa semmoinen niin kuin fantasia irrallisuudesta ja ehkä osittain vähän sellainen romantisoitu tilanne, joka ei ole aina ihan terveellinenkään, mutta se on kuitenkin olemassa. Ja siinä on varmaan monia asioita. Noiden kolmen kohdalla niin se on just ulkopuolisuutta ja semmoista minän hajoilemista. Ja et jos ajattelee Hesseä, joka kirjoitti sen niin kuin ennen toista maailmansotaa, ja siinä on semmoisia enteitä, että se tajuaa jo, että on tulossa hirveät ajat, vaikka niin kuin natsien touhuista oli vasta aavistuksia, mutta se jotenkin herkkänä miehenä jotenkin tunssei on nahoissa 20-luvulla. Tässä on niin kuin, että tässä mennään huolettomina kohti uutta sotaa ja kukaan ei tajua mitään. Ja se on ehkä sitten, jos ajattelee Blasimia, joka on tullut sitten sodan keskeltä ja se niin kuin sitten tulee hyvinvointi Suomeen, missä on länsimaiset ongelmat ja myökötetään pienistä, niin se voi olla, että se tuottaa semmoisen ulkopuolisuuden fiiliksen, että Hassan Blasim on siis tullut Irakista Suomeen aikuisena pakoon. Joo, ja Hassan tietysti se on muutenkin, se on ehkä aika tuommoinen rock-henkinen äijä, musta tuntuu, että se, en tunne miestä, mutta se tykkää semmoisesta musasta ja sillä on sellainen myös, se on myös esteettinen valinta ja selkeästi semmoinen, mikä on sen oma mukavuusalue, olla vähän irti kaikesta ja kirjoittaa ehkä jossain Kontulan baarissa, en tiedä, mutta voisi kuvitella, kun tämän on lukenut. Niin, ja toi on vähän semmoinen, siinä on vähän semmoista, vähän semmoinen miesmäinen toi kirja ja semmoinen sirpaleinen, mutta aika jotenkin sitten, mä erheellisesti luulin, että toi Paitin Statovci olisi kans niin kuin samanlainen tausta, mutta sehän on oikeastaan umpisuomalainen, koska ollut 2-vuotias, kun tullut Suomeen, mutta tietenkin tausta on Kosovan albaani, mutta niin, tai juuret on siellä, mutta niin, mutta ehkä sitten on asunut koko ikänsä.
Mutta jossain haastattelussa mä luen, että se on kuitenkin vähän toiseutettu, että sitä aina käsitellään niin, että no oot sä kiitollinen, kun sä oot täällä Suomessa tai muuta. Että se on asunut aina. Mutta sitä yhdistää myös sellainen tietty ulkopuolisuuden tunne. Ja ehkä sitä itsekin kokee, mä nyt ehkä koen sitä vähemmän, jos on niinku, silloin kun on alkaa niinku tämmöinen vaihe, että on perhettä ja sitten on perusasioita ja muuta, niin sitten sellainen irrallisuuden fiilistely ei enää ole niin ehkä relevanttisin kuviossa. Mutta kyllä mä sen tunnistan ja siksi sitä voi ainakin lukea kirjoista. Ja onhan toisaalta maailma on niin hullu paikka, mitä täällä koko ajan tehdään ja mitä tää tapahtuu, että välillä niitä kokemuksia tai toistuvasti tulee, että minkä keskellä oikeastaan tässä eletään. Tää on ihan, tää on niinku absurdia. Mm. Et kaikki niin, ehkä se on ihan terveellistäkin välillä lukea semmoista kirjallisuutta, mistä saa vähän toisenlaisen kuvan. Kyllä. Tai musta ehkä kirjoissa tai vaikka lauluissa, niin kyllä mä tykkään, että ne on jotenkin... Mä en esimerkiksi tykkää lauluista, missä on jotain semmoista lempeää arjen kuvausta, missä kaikki on tosi hyviä. Auto on parkissa ja tiskataan ja mikäs meillä tässä, niin se niin kuin tavallaan, että se ei mene elämän yläpuolelle. Tai elokuvia, lauluja ja kirjojen tehtävä jotenkin ehkä kohottautuu jonkin toiselle tasolle. Tätä tavallista systeemiä ei ole ihan tarpeeksi. Sä oot muutenkin sanonut jossain haastattelussa, että sä et siitäkään oikein tykkää, että kaikki on nykyään niin lättiä ja kivaa päälle päin. Ja sitten ei sanota sitä, mikä oikeasti on mielessä, tai ei puhuta surullisista asioista, mutta musiikissahan niistä voi puhua. Niin se on myös ehkä uusi suomalainen ilmiö, että on niinku semmoinen ihan hyväkin asia, että on tullut positiivisuuden henki, mutta se on niinku semmoinen positiivisuuden niinku diktatuuri tai semmoinen, että se yltää niin moneen, että pitää olla tosi positiivinen. Ja sitä mä luulen, että se on vastareaktio sille, kun ollaan tarvottu jotenkin vielä puntit jossain niinku sodan poteroitten niinku kurassa, niin sit pitää päästä siitä negatiivisuudesta eroon ja sitten on niinku vähän parempaa fiilistä, niin se on. Mut joo, mulla on jossain kohti ollut semmonen, ehkä se oli oma suhde sit tollaseen pop-musaan, kun rupes tulee, että sellainen tietynlainen bile-musiikki valtas koko musiikkialan. Sit tuli yhtäkkiä sellainen, että ei mistään musta saa enää laulaa, kun et on siideri ja vison bile, niin se alko tuntuu vähän oudolta. Joo, mut me ollaan juteltu tässä nyt jonkun aikaa ja alkaisi olla varmaan aika päästä sua vähän laulamaankin. Kyllä tämä juttelu oli paljon hauskempaa kuin sä. Mutta hei, tutustukaa näihin Tuuren suosituksiin. Meillä on tuolla noin suositusnäyttelyt tuolla Tyllönpäädyissä. Sieltä saa lainata näitä kirjoja ja levyjäkin. Siellä itse asiassa Tuurella oli pari levyäkin siinä. Tom Waitsin Closing Time ja sitten Michael Kiwanukan Love and Hate, joka on erittäinkin lepposaa menoa. Se on lepposaa, mutta se on myös aika semmoinen niinku väkevää ja surullista. Se on vähän semmoista mustavalkoista lepposaa. Tai niin. Tumman sävystä. Joo, mä otin siksi nää, koska Tom Waitsin eka levy on niinku ollut semmoinen jo 16-vuotiaana mulle tärkeä. Ja se on hauska, kun se kulkee koko ajan sitten mukana. Ja sitten tietenkin, kun laittaa semmoisen levyn soimaan, niin se tuo muistot siitä, kun oli 16. Ja Lehtomäen lähiössä tuijotti kattoa ja mietti, että maailma on iso paikka, että se tulee tällaistakin musiikkia. Se oli toisaalta silloin jo tosi vanhaa, että se oli semmoinen mun nostalgia, semmoinen kohtaus. Mutta se on tosi hyvä edelleen ja se pitää pintansa. Ja Tom Waitsin mä oon sitten nähnyt joskus myöhemmin livenäkin ja hieno kirjoittaja. Tuossa se on niinku uran alkuvaiheessa. Sitten mä halusin ehkä toisen levy ottaa, joka on sitten tämän päivän musiikkia. Ja ihan suosittuakin, vaikkei se ole semmoinen ehkä Spotify-listojen ykkönen, mutta ehkä siksi, että se on osoitus siitä, että tehdään tosi väkevää ja emotionaalista ja tosi hienoa musaa tänä päivänä. Ja se tulee tuolta Britteen saarilta. Nyt silloin tulisi just toinen levy ulos, mutta tätä mä oon kuunnellut viime ajan tosi paljon.
mutta kannattaa jo tutustua väkevää musiikkia maailmaa. Kiitos Tuure. Kiitos. Tästä juttutuokiosta ja nyt pidetään ihan pieni roudoustauko, että saadaan nämä tuolit tästä pois tieltä ja sitten päästetään Tuure. Joo, mä viritän tuolta noin. Hyvä. Kiitos paljon. Loistavaa. Joo. Totta muuten. Nyt tällä mä pääsenkin tähän, että voi jutella pidempään yleisön kysymyksen. Totta kai. Ei tarvitse sensuroida. Ei. Terveiset sille vaimolle, tälle Manuela Poskolle. Joo. Hän oli aikajuoksijana, kun mä olin tuolla Ratina Stadionilla aikanaan hommissa. Joo. Täytyy sinun tässä naismautta sanoa, kyllä se on erittäin. Mä oon samaa mieltä. Joo. Mä silloin kiinnitin joku, siis siihen urheiluun. Kyllä. Tää kysymys tulee nyt. Tää biisi, tää on jäähyväisten aika. Joo, niin, jäähyväiset. Mä haluan siitä kuulla, että miten sä, missä olosuhteessa tää biisi on tehty. Että siis, mullahan on jonkun verran tunneälyä. Näin mulle on sanottu, en mä tiedä, on muuta älyä, mutta siis tunneälyä. Ja tää puhutteli mua niin kun, aika paljon, kun mä oon kokkuus heittää paljon. Joo. Se on tosi, sen kappaleen semmonen niin kun synnytyshistoria, voisiko niin sanoa, tai miten se on tullut, niin se on ollut aika pitkä tie, se jäähyväiset. Ja se on siis, se sävellys on tehty tuolla, meillä oli silloin, kun olin laulutekijöiden semmoinen kuin Timo Kiiskinen ja Markus Koskinen. Me oltiin tekemässä kolmestaan tuolle Vesa-Matti Loirille lauluja. Ja me oltiin sen, Vesku asui siellä Taimaassa silloin, aina talvetti, ja sitten me mentiin sinne hänen luokseen. Ja se on tehty niin, että Vesku nukkuu päiväunia siinä sohvalla, ja me sävellettiin sen Timon kanssa siinä keittiössä. Ja se oli musta tosi väkevä sävellys, ja se ehkä eli 3-4 vuotta, ja siihen on yritettiin tehdä monta kertaa niin kuin yhdessä tekstejä. Sitten mun mielestä se on aina ollut semmoinen niin kuin semmoinen aika iso ja väkevä. Joku sellainen iso surumielisyyshän siinä sävellyksessä on. Ja sitten kyllä mulla tuli semmoinen, ehkä mun oman isän hautajaiset on ollut yksi sellainen vaikutin, joka siinä on siinä tekstissä. Jos on niin kuin sen kappaleen ja niin kuin muidenkin kohdalla, niin mulla on aina semmoinen joku semmoinen niin kuin maisema tai kuva, minkä sisään niin kuin mä menen. Ja sit alkaa katsoa, mitä sieltä niin kuin löytyy sen kuvan sisältä, minkälaisia yksityiskohtia. Siellä oli ne semmoiset niin kuin puutarhapöydät. Oikeastaan ne iltamat siinä hautajaisissa, missä niin kuin ollaan yhdessä. Ja sitten toisaalta se on sellainen niin kuin just luopumisen laulu, mutta onhan se kuolema siinä tosi selkeästi. Ei siinä ole mitään epäselvää, varsinkin se toinen säkeistö, jossa sitten ikään kuin se kuollut sielu tulee niin kuin monessa muussakin lauluissa niin kuin linnun muodossa. Tämmöistä aika perinteistäkin symboliikkaa. Ja se on laulu, jota toivotaan tosi paljon. Mulla on tosi ongelma suhde siihen biisiin. Mä niin kuin vois sanoa, että rakastan ja vihaan sitä biisiä. Ja se on, joinaan päivinä se tuntuu, että se on ihan loputtoma jotenkin semmoinen joulutus. Ja se on niin kuin vaikea. Ja jotkut ihmiset on sanonutkaan, että ne ei tykkää siitä, että se on niin semmoinen laahava, ja sitten kaikki mun bändissä rakastaa sitä yli kaiken paitsi minä. Se on esitettävä aina silloin tällöin, ja olen mä sitten esittänyt se itsekin mun äidin hautajaisissa. Ja ehkä siihen liittyy niin paljon tämmöistä latausta, että aina ei ole semmoisen tuulella, kuten esittää nähdä. Se ei tule. Joo.
Oliko jollain muita vielä? Joo. Miten tämä henkinen herääminen on sulla vaikuttanut laulun tekijänä siihen laulujen tekemiseen verrattuna siihen nuoreen miehen, joka on ollut kapinallinen, tehnyt lauluja ja soittanut kahta sointua? Niin. Se on ehkä... Se joo, se on selkeästi, mä luulen, että silloin kun tuli, tai silloin kun on nuoria tekee, niin kun on rockibändi ja sanotaan, että on vaikka 15, niin sit ne asiat, mistä laulaa, niin on tietysti sen ajan semmoista, niin kun, se ei ole niin tärkeää, kunhan se svengaa ja se käy siihen musaamissa, mikä mahdollistaa sen, että isketään tyttöjä nuorisotalolla tai sitten semmoista kapinaa, että on niinku, nuoret tekee aina sen biisin, missä on pakko päästä pois täältä. Sen on tehnyt kyllä. Mutta se ehkä sitten se tuli tuossa karavaanimusassa, se on tullut niinku samaan aikaan mulla itselle joku semmoinen kyselyikä tai semmoinen niinku merkitysten hakeminen ja miksei henkiset esoteeriset isot asiat ja maisema toisaalta suhteessa tähän tämmöiseen ihan arkiseen ja ehkä sitten sellaiset, joilla on tietty joku mystiikka ja semmoinen on kiehtonut ja sitten se on semmoiset niinku, tai laulut on aina semmoiset niinku etsintää tai jotain kurottelua semmoiseen, mitä ei itsekään ymmärrä. Sitten se tulee niinku laulun muodossa ja joskus käy niin, että ne on semmoisia ennustuksia, jotka selviää vasta myöhemmin, että on vaan joku laulu tulee jostain niin kuin juolattaa mieleen se tekee, eikä sitä itsekään, sitä ei oikein analyysin kautta aina pysty niin kuin lähestymään. Mutta ei aina niin, on myös sitten semmoisia, että nyt pitää tehdä kelpo bilebiisi ja tässä on niin kuin tämmöinen tarina. Ja se on ihan hauskaa, että lauluihin voi laittaa erilaisia tasoja, mutta kyllähän hyvä musiikki, se on niinku, tai joskus mä oon sanonut, että on niinku kahdenlaista musaa, että on ikään kuin hengellistä ja sit on hengetöntä musaa. Et jotenkin itse, vaikkei se olisi lähtökohtaisesti mitään tekemistä uskonnon tai edes henkisyyden kanssa, mutta joku semmonen, jos kuuntelee vaikka musaa, vaikka nyt kipanukka, niin siinä on semmonen vahva henki niin läsnä ja semmonen, jota ei pysty ihan selittämään. Ehkä semmonen arvoitus ja sitten joku kaipuu semmoisen selittämättömään, on semmoinen, joka kiehtoo